Huomattuaan Kettulin lähettämän viestin, varjokoira Vadim astui laivansa ja lähti kohti lintukodon ihmisolioiden puolesta kalliorantaa. Pian Num-laiva seilaisi aivan toisenlaisissa tehtävissä ympäri saaristoa ja saapuisi lintukodon satamin ilahduttamaan niiden asukkaita ruuma täynnä mitä ihanimpia joulutervehdyksiä ja jouluisia paketteja. Ennen sitä olisi mitä pikimmiten tukittava tuo myrkyllistä mönjää tihkuva halkeama. Auttamaan lähetetyn puhurin ansiosta matka joutui nopeasti. Vadim vilkutti kaislikossa piileskeleville usvakeijuille. Kauempana rannassa hän näki rakkaat ystävänsä Kettulin, Zinjan ja Gratseus Gratsgratsin. Vadim varjokoira hyppäsi laivasta ja aavisti, ettei tehtävä tulisi olemaan helppo.